kauheessa kiireessä kaamasen tiellä lähteellä mas ajoi kauhasta. Sillä sen täytyi taas kapselin niellä, kun vaivasi niin eturauhasta. Matsonni lausui, on lahonnut kölisi, ikämies ryhmä tää pirssissä mölisi. Sitten jo mentiin ja penkka vaan pölisi matkalla pohjoiseen. Mies kun tulee tiettyyn ikään, niin ei sillä pelaa mikään. Sen näkee peilistä, on kaikki eilistä, jo vain me kimpassa tuumattiin. Kauheat mutkat on kaamasen tiellä, paljolti liikennepainetta. Nuorkamini Jouni, kun myymässä siellä on kuulua potenssiainetta. Numminen ajoi ja otettiin snapsia, harottiin otsalta harvoja apsia. Muistutin, mitenkä tehty on lapsia matkalla pohjoiseen. Mies kun tulee tiettyyn ikään, niin ei sillä pelaa mikään. Se näkee naamasta, kulattaa saamasta, jo vain me kimpassa tuumattiin. Kauppa käy kaamasen tiellä, kohta on poroista puutetta. Ellei se lääkintö hallitus kiellä, pois Jounilta potenssiuutetta. Numminen kehui vaan kuntoa ehoa, sanoen ihme jos ei tämä tehoa. Sarven kun sitoi keskelle kehoa matkalla pohjoiseen. Mies kun tulee tiettyyn ikään, niin ei sillä pelaa mikään. Mut näkee masasta, on nyt niin tasasta, jo vain me kimpassa tuunittiin.